Ihan automaattinen kolma. No ei. Onpa. Jumalauta taas! Oi vittu! Oi vittu, nyt mun muna kastuu. Se oli tuolla saatana. Oi vittu, nyt mun munani on viinissä. Oi vittu! Ja kuohukin vähän maistetaan saatana. Ei ole mitään hirveästi, kun on vähänkin paha juttu. Maistetaan minkälaista vittua. Hyvä on muuten, mutta tuo jälkimaku pistää vastaan. Tähän muuten 7, kun tää kuohua munani kastui, niin 6. Onko tää kumminkin automaattinen? Jumalauta! Oi perkele! Vittu! Se kumminkin kuohua ei näytetty kuohunut. Vittu, taas meni tähän sohvaan. Oi vittu! Maistetaan nyt kuitenkin sit. Aika hella kuivaa. Katsokaa, tässä ne oikein tulee kun laittaa näin. No ei se sitten kuohuminenkaan voi mennä vikaan. Taas lähti liian helposti, mutta ei välttämättä kuohu. Ei jumalauta! Taas saatana! Voi vittu! Housui paino meni vähän. Housuit meni hiukan sohvalle. Saatana kuohari! Minkä vittu taas mulle teit? Oi vittu! Saatana! Mä ajattelin, kun mikä ei mennyt vikaan, ettei tääkään olisi vittu voinut mennä, mutta olis pitänyt saatana arvata. Et se kuohuu samalla tavalla kuin vittu toi spermakin tuolta kyrvästä. Mut maistetaan onko edes vittu hyvää. Joo ei, automaattinen. Todennäköisesti ei kuohu. Saatana! Oi vittu! Tää saatana pullo ei varoittanut mua, oi saatana! Perkele! Voi saatana! Oi vittu! Oi vittu! Nyt meni matto, saatana! Oi vittu! Ois. Ei muuta saatana taas kuin siivoamaan vittu. Mut maistetaan saatana kumminkin ensin. Voi saatana kun vituttaa. Näin ehkä vahvempaa.